Hei! Nyt näytän pienen vinkin ulos sopivaksi istutukseksi tai esimerkiksi haudalle viemiseksi. Eli tässä tosiaan tämmöinen vähän kylmän kestävä asetelma, jonka voi laittaa ulos. Esimerkiksi viedä haudalle tai sitten jos on kotona sisään tulossa joku kiva paikka, mihin voi laittaa, niin tässä on esimerkiksi semmoista pientä ideaa. Ollaan tehty tämmöinen ihan havukranssi, jossa on tämä olkipohja. Ja tähän voi käyttää myös sitten pajusta tehdä se pohja. On helpompi pyöritellä puolalangalla sitten havuoksia. Voi käyttää ihan tavallista metsäkuusta tai esimerkiksi männyhavua tai sitten ostaa ihan pihtakuusen oksia. Että sen voi tehdä kyllä erilaisesta materiaalista. Ja tosiaan näitä meillä löytyy ihan valmiinakin täällä Aleniuksen puutarhalla, että ollaan tehty kransseja täällä pyöritelty. Ja sitten on hyasintti. Saisi olla mahdollisimman aukinainen. Et vielä enemmänkin voisi olla ihan täydessä kukinnassa, eri värisiä, valkoisia, vaaleanpunaisia, sinisiä. Ja kun se on täydessä kukinnassaan ja jos vaikka ulkona on pakkasta, niin silloin se jäätyy oikein kauniisti sitten siihen ja on kivan näköinen. Toki toinen vaihtoehto on käyttää sitten silkkikukkiakin, mutta voi tehdä ihan näin elävistäkin kukista. Ja sitten on tämä hyasintti on laitettu tämmöiseen ihan vaan mihin tahansa astiaan. Tässä on tämmöinen musta pata käytetty. Ja sitten ajatuksena näin, että kukat on siinä ja sitten tämän kranssin voi siihen pujottaa vaikka päälle näin. Ja laittaa sitten vähän havuja, järjestellä niin, että ei näy tuo reuna ja muovit sitä siinä. Ja sitten voi koristella laittaa esimerkiksi tämä olisi semmoinen luonnonmukainen asetelma, niin ihan käpyjä. Ja näytän tuossa tuon kävyn langotuksen, eli käpy ja sitten on rautalanka. Ja tuolta käpy alta pyöräyttää sen tuonne pohjaan ja laittaa tuommoisen haarukkalangotteen siihen, niin sen saa sitten hyvin siinä pysymään. Lyhennetään vähän tuota rautalankaa, niin saadaan se sitten. Ja sitten pukataan vaan tuohon asetelmaan sitten. Ja koristeena voi käyttää ihan muutakin luonnonmateriaaleja, esimerkiksi tai rusetteja, jos tykkää, tai jotakin tonttuaiheista tai enkeliaiheista. Että löytyy ihan, mikä tuntuu itsestä mukavalta. Voi laittaa noin ja sitten joko pihalle joku kynttilä ja sitten jos vie haudalle, niin sitten hautakynttilän voi laittaa siihen sitten palaamaan. Ja se tosiaan tuo hyasintti säilyy sitten, että jos se siihen jäätyy, niin voi olla hyvinkin pitkäikäinen asetelma sitten siinä. Näin. Tervetuloa Aleniuksen puutarhalle Oulun Hietasaareen nauttimaan ihanasta joulun tunnelmasta.